Hyvää päivää, rakkaat ihmiset hyvät. Tämä olisi Tuomon päiväkirja numero 10. Kiusaaminen. Katoin tuossa TikTok-videoklipin Aki Manniselta. Akin videon katsottua niin ajattelin, että kun tästä aihealueesta ei ole täällä päiväkirjoissa tullut puhuttua, mä ajattelin, että kun tämä on tosi yleinen aihe, josta Akikin puhui TikTokin puolella, niin se on hyvin yleistä. Ylipäänsä koulukiusaaminen, ylipäänsä somekiusaaminen, kaikki. Ja se on vielä yleisempää kuin vuosia taaksepäin, kun mennään. Itse olen koulukiusattu. Itse olen pahasti koulukiusattu. Mua on potkittu, mua on hakattu, mua on heitetty ojaa. Mua on tehty kaiken maailman paskaa. Musta on itsestäni tullut joskus kiusaaja, koska ekaksi olen itse ollut koulukiusattu kohde, olen ollut koulun ulkopuolella kiusaajan kohde, jonka jälkeen itsestäni tuli kiusaaja, jolloin sitten jonain yläasteikäisenä lamppu syttyi tuonne pään päälle, jolloin päätin, että tämä ei ole oikein, minä en halua tällaista tehdä, jolloin minä katkasin sen kiusaamisen ja aloin sitten estämään muita, jotka kiusasivat toisia. Mä en ole ikinä ymmärtänyt kiusaamista. Mä oon ymmärtänyt, mikä on hauskaa, semmonen pränkkääminen, kiusoittelu, leikinomainen kiusottelu. Se on asia erikseen. Ja sekin määrättyn pisteeseen. Jos se menee överiksi ja toinen sanoo, että en tykkää tollasesta, niin se pitää lopettaa silloin. Mut kiusaaminen, mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä. Ja kouluissa tuntuu, että tähän edelleenkään ei puututa riittävästi. Ja päiväkodissa sanotaan ihan ihmejuttuja. Lapsi kiusaa toista, toinen menee ilmoittaa siitä päiväkodin tädille. Niin päiväkodin täti vastaa vaan näin, että no kiusattiinko sinua? Niin onko tämä oikein? Ei. Ja ylipäänsä se, että kun koulussa kiusataan, joka on se kohde, niin eihän se uskalla kertoa sitä välttämättä kotiin, koska sitten kotona vanhemmat ilmoittavat sen sinne opettajille. Tämä on yleinen, minkä takia usein ei halua kertoa, koska sitten oikeasti yleensä sä saat pahemmin turpaas. Se on ihan kuin joku vankila koulussa toi meininki. Ja itse todellakin tiedän, mitä se meininki on, koska mä olin tarkkiksella ja se oli aivan vitun hirveet, kun kiusattiin. Sulla oli pakko opetella itse puolustaa ittees. Se, että sua kiusasi joku, vaikka se oli sua isompi, vaikka se oli jättiläinen, sinä vedit sitä turpaa, jos se tuli sun päälle. Se oli ainut keino, jolla sä pystyt puolustautumaan. Koska oikeasti se, että opettajia ei hirveästi kiinnostanut, suurin osa opettajista pelkäsi oppilaita. Ja meidän koulussa oli vielä se, että meillä kävi opettajia oppilaisia käsiksi. Se oli niin karu se meininki, että mä näin niinku suoraan mun naama edessä, kun kaverini nostettiin kurkusta ilmaan seinällekin. Kaappiin vasta ja mitä milloinkin. Ja mä puutuin näihin tilanteisiin, jolloin mua alkoi jotkut opettajat jopa pelkäämään, koska mä olin niin impulsiivinen, koska mä en suorattanut sitä, että oppilaaseen käydään käsiksi. Ja siinä kohti, kun muhun yritettiin käydä käsiksi, niin siinä kohti oli aika pitkälti, aika nopeasti luu vitonen tulossa vastaan, jolloin muhun ei uskallettu käydä käsiksi. Meillä oli vähän eri meidän maailma meidän koulussa. Pitäisi löytää sellainen kultainen keskitie ja löytää joku semmonen harjoitusmuoto tai joku, jossa kaikilla olisi hyvä mieli, ketkään ei tappelis, ketään ei tarvitsisi kiusata. Tähän pitäisi keksiä oikeasti joku ratkaisu. Vankilat, kaikki, sielläkin on tappeluita ja kaikkea ja ne taistelee omista revireistä ja tälleen näin. Mut sielläkin ne tulee jollain tavalla toimeen. Kumminkin, pikkuhiljaa. Eivät nyt kaikki aina, mutta jollain tavalla pitää tulla toimeen. Ja tälleen, sama koulussa. Miksei voitais olla siellä koulussa yrittää olla, vaikka sä et tykkäiskään siitä ihmisestä, niin olla senkaan friendi. Ja sit kun sä pääset koulusta pois, niin sun ei tarvi miettiä sitä. Sun ei tarvi hengaa senkaan koulun jälkeen. Sun ei tarvi miettiä sitä, sä saat antaa sen mennä koulusta kotiin ihan vapaasti, eikä sun tarvi käydä siihen käsiksi. Sama somekiusaaminen. Mitä sä saat somekiusaamisesta? Joku tekee videoita. Tekeekö se niin hyviä videoita, että sua vituttaa se ihan suoraan sanottuna? Anna sen tehdä. Tee itse vielä parempia. Ota mallia siitä, ota koppia siitä. Tästä johtuu yleensä somekiusaaminen.
Tai työpaikkakiusaaminen. Joku ei osaa jotain hommaa, niin sille nauretaan ja tälleen näin. Sen sijaan, kun sä voisit opettaa siitä paremman ja näyttää sille mallia, olla se malliopettaja ja oikeesti niin kuin hoitaa sen homman hienolla tavalla maaliin ja rakentaa siitä jotain hienoa siitä ihmisestä sen sijaan, kun sä olisit oikeesti se kiusaaja ja nauraisit sille ja tekisit kaikkea paskaa ja tälleen näin. En ymmärrä, miksi pitää tehdä tollasta. Ja tossa on niinku mitään järkeä. Mut joo, tällainen jakso tällä kertaa. Pidetään lippu korkealla, mieli positiivisena. Ja saa jakaa, jos sinusta tuntuu siltä. Ja ottakaa tämä kanava tilaukseen, koska kun tonni menee rikki, niin tällä kanavalla tullaan puhumaan kaikesta. Mielenterveyteen liittyen, koulukiusaamiseen liittyen, kaikkeen. Ja tälle kanavalle on tulossa poppoota lisää. Ja se olisi tarkoituskin, jotka tulevat sitten puhumaan minun kanssa tällä kanavalla kaikesta tällaisesta. Sen takia tämän kanavan nimi on My Brain Hackers, mielen hakkerit. Kaikkea hyvää teille ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Rakastakaa itseänne ja luottakaa itseänne, uskokaa itseänne. Olette ansainneet onneen. Yeah boy.